Tuossa taitaa olla kakkospojat päässeet vähän sivaltaa tuolta. Äsken löytyi, aamulla oli vielä munankuoressa ja äsken löytyi tommonen ja on vähän kakkospoikien väriä tuossa. Tässä on toinen juhannustipu. Nyt on 22.6.23. Se pikkusen näyttäisi, että se olisi vähän niin kuin, onko se vähän vielä, älä tipu sitä kädestä. Sä peruutat, niin sä kupsahat lattialla. Niin nyt iltapäivällä se oli, ai että on terhakat. Oot kyllä terhakka, oot. Tommonen on vähän iskän värinen toi tukka sillä, että se saattaa olla näitä kakkos. On toi iskä vähän saman värin. Vaikka ei sais, nykypäivänä ei saisi näitä mitään värin perusteella ei saisi luokitella ketään ja mitään. Mutta silti minusta näyttää, että tuossa on iskä toi jompikumpi kaksospoika. Siinä on noin kaksoskukot on semmoisia tämän värisiä. Mutta mä vaan teen tämmöistä rotuerottelua tässä nyt. Ruskeat on ruskeiden poikia ja harmaat on harmaiden poikia. Ainakin kanoilla, niin tietysti noin on pikku. Se oli jo eilen munassa semmoinen pikku reikä ja kuoressa. Sitä se on jyystänyt nyt, kun se on pieni tirinä kuulunut eilen munasta. Ja nyt se on yön siellä taistellut. Ja kun ajattelee tuommoinen munankuori, sitähän joutuu ihan kodistelemaan, että sen saa rikki. Niin tämä piruviekö siellä on siellä sisällä. Ja ei sitä emokaan ei auta, ainakaan tietääkseen. Että se itse pitää jyystää siellä ja täytyy se tommosellekin, niin se on kyllä aika ahdas se työmaa siellä. Mutta sieltä se vaan luonto panee tulemaan. Noin, se on siellä pikkusen asia. Mä en tiedä, tuossa nenän päässä on, nenän varressa on tommoset kohoumat. Eikö sillä jotkut jutut on siinä, joilla se sitten pääsee jyystämään sitä. Nyt en tiedä, minkälaiset munankuoret se on, mutta hyvin usein ne on, munankuoret on niin kuin keskeltä puolikkaina. Ja sitten ne on vielä kiepsautettu niin kuin päällekkäin, että mä en tiedä, minkälaiset se nyt on. Että noin. Oi, että se on väsynyt. Sillä tuli, se rupesi nukkumaan nyt. Se on väsynyt. Ihmispololla on vähän, josko onkin ahdas käytävä, mutta ei sinä tarvitse nokkia sitten sieltä matkalla. Mitä sen kun rääkäsee, niin kyllä siinä joku roikottaa jaloista ja hakkaa selkää ja yrittää saada henkeä kulkemaan. Tämän pitää tulla ihan omia aikoja. Noin, se nukahti. Voi että se on lämpimän tuntunen tuossa kädellä. Siellä yhdessäkin on, siinä eilisessä on 3 kanaa. Siinä missä se eilinen tipu on. En tiedä, onko se vielä hengissä, kun se on siellä. Hyvin ne kyllä suojelee, että ne on siellä, ei se haittaa, jos siinä on päällekkäin 3 kalaa, niin se on se alimmaisen sivussa, onko pommikoneella siellä siiveen alla sitten se pikkuinen. Nämä kiinalaiset kääpiokanat, niin nämä on pirun hyviä emoja. Et näitä kuulemma käytetään esimerkiksi viiriäisten haudontaan ja viiriäisten emona, että nämä on
uskollisia, nämä jaksaa istua siellä nököttä loputtomia. Niin. Siihen se nukahti. Näen nytte jotain. Hyvää juhannusta, pikkutipu. En mä tiedä, mikä, kenen. Me ollaan aina pantu nimipäivä syntymäpäivän mukaan. En tiedä, kenen. Onko tää Jussi sitten? Jussi. En tiedä vielä, että kumpi se on. Mutta tämmöistä tipupäivää tänään. Halipat suijaa.